hakemuspalveluun ja hakemusten käsittelyyn. Ja tässä vaiheessa tosiaan kannattaa löytyy tuo opinto-ohjaajan oikeus, ja jos sellaista ei ole, niin sitten vain käyttöoikeus, anomus ja teidän organisaationne hakujen ja valintojen pääkäyttäjä myöntää tämän oikeuden. Me emme valitettavasti täällä opetushallituksessa myönnä oikeuksia, niin olkaa aina yhteydessä sinne omaan oikeuksien myöntäjään. Ja joku sieltä sitten, eli se hakemukset ja valinnat ja sitten hakemuspalveluhakemukset, niin sieltä löytyy nämä hakemukset. Ja tähän listaukseen tulee näkyviin kaikki ne haut, joihin Opolla on oikeudet ja joihin on tullut hakemuksia. Älkää välittäkö näistä kuvista, joissa on aina tämä perusopetuksen jälkeisen koulutuksen yhteishaku 23. Nämä on vaan tuolta testistä otettuja kuvia ja näihin on tullut hakemuksen. Sen takia ollaan tätä käytetty, ettei tätä 24 hakua. Ja tosiaan niin kun te sitten pääsette siihen listaukseen, niin se on tämä perusopetuksen jälkeisen koulutuksen yhteishaku 24 sitten, jonka avaatte. No, ja kun se koko haku on avattu, niin siihen avautuu tällainen näyttö, jossa vielä sitten on painike näytä hakemukset, jos haluaa hakea kaikki hakemukset. Mutta sitten siellä on myös tämä rajausehto, eli sieltä voi sitten rajata vain näkyviin tiettyjä hakemuksia. Mutta jos niin kuin lähdetään siitä, että haetaan ensin ne kaikki hakemukset siihen esiin. Mennään vaan eteenpäin. No, sitten tähän avautuu näkymä, jossa näkyy kaikki nämä hakemukset, eli teidän omien oppilaidenne hakemukset tulee tähän listattuna. Ja jos huomaatte ja muistatte viime keväästä, niin tuossahan näkyy myöskin käsittelymerkinnät, valinta, vastaanotto ja muuta otsikoita, niin me ollaan nyt piilotettu nämä käsittelymerkinnät Opolta näkyvistä kokonaan, koska ne antoi aina vähän Opolle sellaista väärää kuvaa, että kun osa koulutuksen järjestäjistä eli niistä vastaanottavista oppilaitoksista kävi tekemässä jotain käsittelymerkintöjä, niin sitten tietysti Opot saattoi olla huolissaan, että eikö meidän oppilaiden hakemukset olekaan käsittelyssä, joku toinen ei näitä käsittelymerkintöjä tehnyt. Mutta liitepyynnöt siinä edelleen näkyy, eli nämä punaiset pallurat. Ja liitepyyntöhän tulee ainoastaan silloin, kun on harkintaan perustuva valinta tai vaativa erityisen tuen hakukohde. Eli liitepyynnöt ainoastaan sitten näistä näkyy tässä listauksessa. Ja sitten jos sinne rajaa hakemuksia painikkeen taakse menee, eli haluaa suodattaa niitä hakemuksia, joita tarkastelee, niin sieltähän ensinnäkin näkyy se lähtökoulu ja luokka, eli voi esimerkiksi tietyn luokan oppilaiden hakemukset vaan hakea. Jos siellä Opolla niin usein on vain yksi koulu, niin se on siellä oletuksena jo se tietty koulu. Jos on useammassa koulussa Opona, niin sitten siihen itse voi valita sen, että minkä koulun oppilaiden hakemuksia hakee. Ei hakeneet linkki menee Valpas-palveluun, eli sieltä Valpas-palvelusta voi sitten nähdä ne oppilaat, jotka eivät vielä yhteishaussa ole hakeneet. Eli siellä Valpas-palvelussa näkyy ei-hakemusta tämän kyseisen oppilaan kohdalla. Sitten siellä voi suodattaa harkinnanvaraisesti hakeneet. Voi myös rajata sellaiset hakemukset, joiden hakutoiveita on muokattu. Ja sitten lisäksi voi kysymyksellä ja vastauksella suodattaa hakemuksia. Mennään vaan eteenpäin. Eli tässä on kuva vielä tästä hakemusten rajaamisesta. Eli siellä lähtökoulukohdassa olisi sitten se koulu, jos vain yhdessä koulussa on Opona. Ja sitten linkki Valpas-palveluun. Täppä harkinnanvaraisuudessa, jos haluaa vain harkinnanvaraisesti hakeneet. Ja sitten täällä on nämä muokatut hakutoiveet, jos haluaa hakea vain sellaiset, jos on muokkauksia tehty. Ja sitten tuo kysymyksellä ja vastauksella suodattaminen. Sitten mennään. Joo. Siellä on myös tämmöinen Excel-tulostusmahdollisuus, eli kaikki hakijatiedot
mitä hakemuksella on, niin tulee tuonne Exceliin, mutta tätähän ei välttämättä opot käytä, tämä on enemmänkin tuonne vastaanottaville oppilaitoksille. Ja hakijoille voi myös lähettää viestin massaviestitoiminnolla, mutta tätäkin kannattaa harkiten käyttää, että tämäkin on enemmän semmoinen vastaanottaville oppilaitoksille tarkoitettu toiminto. Se on siellä aktiivisena, sitä voi käyttää, mutta että tosiaan lähinnä vastaanottaville tarkoitettu. Mennään jo. No sitten hakemuksiahan voi hakea myöskin ihan yksittäisen hakijan hakemuksen voi hakea. Eli ensin valitaan toki se haku ja sen jälkeen haetaan joko hakijan nimellä tai sähköpostiosoitteella tai hakemusnumerolla tai oppijanumerolla. Mutta aina on tietysti tärkeää, että valitaan se haku ensin ennen kuin lähdetään yksittäistä hakemusta hakemaan. No sitten tämä on myös sellainen, tai on juuri tämä muutos, mistä kerroin, että täältä on piilotettu opolta nämä käsittelymerkinnät. Eli tähän ei enää tule sitä pitkää listausta erilaisista käsittelymerkinnöistä ja muista toiminnoista. Eli ne on nyt kokonaan sieltä piilotettu. Tuossa näkyy liitepyynnöt ja sitten tuo muistiinpanot-kenttä, se on kanssa estetty sen käyttö. Eli te näette kyllä muistiinpanot, mutta te ette voi tuohon muistiinpanokenttään mitään kirjoittaa. Ja sitten opo voi myös muokata hakemusta, eli yhteystietoja, huoltajatietoja, lupatietoja. Ja ainoastaan näitä voi sinne hakemukselle opo muokata. Ja tästähän aina kun sinne hakemukselle jotain tekee, jotain käy tallentamassa, niin sinne muutoshistoriaan tulee siitä merkintä. Ja aina sitten jos siellä muokataan, niin sitten pitää lähettää tuo vahvistussähköposti hakijalle uudelleen. Ja tietysti se lähtee siinä myös huoltajille, ja jos heidän sähköpostinsa on siinä ilmoitettu siinä hakemuksessa. Ja sitten tuonne hakemukselle tulee myös tämä vahvistettu tieto hakijan pohjakoulutuksesta, eli Koskesta käydään hakemassa sitten, kun hakemus tulee hakemuspalveluun, niin tehdään tämmöinen Koskesta vertailu, ja jos siellä on eri opiskeluoikeus, kun hakija itse on ilmoittanut, tässä kuvassa esimerkkinä hakija on itse ilmoittanut, että hänellä on ulkomailla suoritettu koulutus, mutta Koskesta löytyy perusopetuksen opiskeluoikeus, niin tähän tulee vahvistettuna tietona sitten perusopetuksen oppimäärä. Ja tämä kannattaa nyt muistaa tai niin kuin huomioida tässä meillä paljon, kun tulee kysymyksiä siitä, että on siellä 9-luokalle otettu oppilas, joka on ulkomailla suorittanut tai niin kuin on jäänyt kesken tai näin, mutta on tullut Suomeen ja hän hakisi sillä ulkomailla suoritetulla koulutuksella, koska hänellä ei ole tavoitteena saada perusopetuksen päättötodistusta, mutta koska hän on siellä 9-luokalla, niin tämä automaattisesti tulee se tieto siitä, että hän on perusopetuksen oppimäärää suorittamassa, jos siellä Koskessa on se perusopetuksen opiskeluoikeus ja 9. luokan välilehti. Eli silloin hakija ei voi sillä ulkomaisella koulutuksella hakea, vaan oletus on, että hän saa päättötodistuksen. Ja myös sitten tuo opetuskieli tulee vahvistettuna sieltä Koskesta. Ja sitten jos olisi jotain tällaista tuvaa tai muuta, niin tämäkin tieto tulisi sitten tähän vahvistettuna tietona. Ja tämä tosiaan sitten vaikuttaa siihen harkinnanvaraisuuteen, eli hakija kun on hakenut ulkomailla suoritetulla koulutuksella, niin hän olisi ollut automaattisesti harkinnanvarainen hakija, mutta koska häneltä löytyi se opiskeluoikeus Koskesta, niin tähän tulee huomautus, että hakija ei ole harkinnanvarainen hakija. Ja myöskin sitten tästä lähtee sähköpostiviesti hakijalle, että tämä on muuttunut tämä harkinnanvaraisuus nyt, että et olekaan harkinnanvarainen hakija. Mennään vaan seuraavaan. Siellä on myös tällainen liitepyynnöt välilehti siellä hakemuksella, ja tännehän tulee sitten harkintaan perustuvan valinnan liitteet
ja sitten vaativan erityisen tuen liitteiden osoitteet. Eli ne voi myös täältä sitten Opo nähdä tuolla hakemuspalvelussa, että mihin oppilaan pitää lähettää niitä liitteitä ja milloin. Tässä on vielä meidän näitä ohjeiden linkki sinne wikiin, sieltä voi vielä näitä käydä läpi. Ja sitten jos on kysyttävää, niin tuohon virkailija@opintopolku.fi-osoitteeseen voitte laittaa viestejä. Ja sittenhän meillä alkaa nämä kysy mitä haluat yhteishausta klinikat. Ja nämä on joka toinen perjantai 1.3. alkaen ja jatkuu ihan tuonne kesäkuun 7. päivään asti. Mutta tämä taisi olla viimeinen. Eli teille tulee sitten näkyviin tämä perusopetuksen jälkeisen koulutuksen yhteishaku 24, kun sinne hakuun on hakemuksia tullut. Ja nyt me mennään tänne 23 hakuun, kun siellä on nyt muutama hakemus olemassa. Mä olen täällä nyt Haagan peruskoulun opona. Ja nyt tässä vaiheessa voin hakea kaikki hakemukset tai voin rajata jos haluan tiettyä hakujoukkoa tarkastella. Tai sitten jos haen yksittäisen oppilaan hakemuksen, niin sitten voin hakea sen tästä kentästä, kun laitan siihen hetun tai sitten sähköpostiosoitteen oppijanumeron hakemusnumeron. Mutta mennään nyt ihan tähän, että haetaan ne kaikki hakemukset esiin. Ja mä en tosiaan näe sit, jos tulee kysymyksiä, niin en näe niitä, kun on täällä, niin jos sieltä vaikka Regina tai Markus mulle niitä lukasis, niin voin sitten aina vastata tässä, kun on kyseisessä kohdassa. Ei ole vielä muuta kuin se wiki-sivun osoite, sen laitoin. Joo. Hyvä. No tässä nyt sitten latautui nämä kaikki 5 hakemusta. Täällä näkyy nyt sitten, että täällä on näitä liitepyyntöjä. Näköjään jokaisella. Ja nyt sitten mä valitsen tästä tähän, että mä otan nyt ensin vaikka tähän käsittelyyn tämän yhden hakemuksen, mistä nyt on eniten näitä hakukohteitakin. Noin. Eli täältä ylhäältä löytyy tämä massaviesti, jota tosiaan ei ole tarkoitus, että käytetään siellä lähettävässä päässä. Ja sitten tuo Excel, joka myöskin on enemmän tuonne meidän näille vastaanottaville oppilaitoksille. Tähän Exceliin on tulossa kyllä tämmöinen uusi käynnistysnäyttö, että tällä hetkellä täällä on vielä tämä vanha näkysällä. Mä en tiedä, onko tarpeen tässä kohtaa sitä käydä mitä mieltä olet, Markus, niin ei varmaankaan ole tarpeen käydä sitä tässä nyt sitä uutta käynnistysnäyttöä läpi. Ei varmaankaan ole tässä ehkä tarpeen, mutta siitä Joo. sitten tulee kuvat ja ohjeistukset, mutta se tulee vain selkeyttämään sitä tapaa ottaa noita Exceleitä ulos. Joo. Noin. Ja tässä on nyt sitten tämän yhden hakijan hakemus. Ja tuolta näkyy että täällä on piilotettu, että nyt ei enää ole sitä rimpsua tässä kaiken näköiselle toiminnolle, että ne on nyt kokonaan piilotettu ja täältä kyllä aukeaa nämä kaikki hakukohteet, mutta näihin ei Opo pääse millään lailla vaikuttamaan. Ja liitepyynnöt näkyy sitten tässä. Siitä näkee sitten, että tänne on viety pari liitettä. Ja tässä sitten vastaanottopää voi laittaa niitä, että onko ne tarkistettu vai ei. Mutta tosiaan tämähän vaihtelee hirveän paljon koulutuksen järjestäjät, että toiset tekee niitä merkintöjä, toiset ei. Et ei kannata niinku huolestua, jos siellä ei esimerkiksi kaikilla ole, että ne on tarkistettu. Ja tässä huomaan, että täällä meidän testiympäristössä, vaikka mä Haagan peruskoulun opona, niin mulla näkyy, että lähtökoulu on Stadin ammatti- ja aikuisopiston TUVA, mutta ei kiinnitetä siihen nyt huomiota. Tässähän lukisi sitten tässä Haagan peruskoulu, jos olisi Haagan peruskoulun oppilasta kyse. Täällä on vähän tämä testidata
vähän niin kuin ei ihan ole vastaa tätä tuotantoa. Noin. Eli tässä on nyt sitten tämä hakemus ja täällä on nämä muokkaukset. Eli jos teidän pitää tänne hakulomakkeelle nyt tehdä muokkausta, niin tästä painikkeesta muokkaa hakemusta. Noin. Ja te huomaatte, että te ette pääse näihin henkilötietoihin lainkaan käsiksi, mutta sitten sähköpostiosoitteeseen, matkapuhelimeen ja osoitteeseen te pääsette käsiksi. No, äidinkieleen ei, koska tähän tulee näille hetullisille hakijoille, niin tähän tulee väestötietojärjestelmästä tämä virallinen äidinkieli, että sitä ei voi muuttaa missään. Sitten on nämä huoltajatiedot, täällä pystyy niitä yhteystietoja muuttamaan. Ja sitten on taas tämmöistä ihan harmaata, että te ette pysty tähän pohjakoulutukseen vaikuttaa, koska tässä on se hakijan ilmoittama, mutta se vahvistettuhan tulee sitten sieltä koskesta. Hakutoiveet näkyvät tässä. Niihinkään teille ei ole oikeutta muokata, eikä näihin hakutoiveisiin liittyviin kysymyksiin ei pääse käsiksi myöskään. Eli nekin on ihan harmaana. Urheilijan lisäkysymykset, samoin niitä ei pysty muokkaamaan sitten täällä hakemuksella. Ja sitten täällä tulee vielä nämä lupatiedot, niin näihin Opo pääsee ja asiointikieleen käsiksi. Ja sitten kun on tehty muokkaus, jos nyt tähän jotain muokkaisi, vaikka että katsotaan joku tuolta henkilötiedoista, vaikka että tuohon käydään muokkaamassa, että se umpilampi onkin nyt 70, niin sitten täytyy muistaa tallentaa muutokset. Jaha, eli palvelin virhe. No mutta tuossa se sitten muutettaisiin ja aina muistaa tallentaa ja sitten se tulee näkyviin tänne näin, että nyt siellä on tämä ja tämä käynyt tekemässä muutoksen tänne hakemukselle. Ja sitten on aina hyvä lähettää se, jos varsinkin sähköpostiin käy muuttamassa, niin se vahvistusviesti. Ja te huomaatte, että täällä näkyy nyt sitten nämä huoltajankin sähköpostiosoitteet. Että aiemminhan tässä näkyy vain hakijan sähköpostiosoite, mutta nyt tulee myös huoltajan sähköpostiosoitteet, jos ne on tänne annettu. Tässä on myös tämmöinen lähetä viesti hakijalle, eli tässä voi tälle yksittäiselle hakijalle lähettää viestin, mutta tosiaan niin ihan harkiten kannattaa käyttää näitä juttuja. Katsotaan, antaako se tähän nyt kirjoittaa mitään vai tuleeko taas tähän, kun se tehtäisiin se viesti ja sitten siinä kysytään vielä, että sen oletuksena on, että ei lähde sitä muokkauslinkkiä, mutta jos tähän laittaa sitä niin sitten lähtisi muokkauslinkkikin mukaan. Ja sitten se lähetettäisiin. Ei taida täällä tapahtua kyllä yhtään mitään meidän testissä. Mutta näin. Ja tosiaan tässä on sitten tämä vahvistettu tieto. Häneltä ei ole löytynyt mitään koskesta niin, että tämä on tämä hakijan ilmoittama ulkomailla suoritettu koulutus. Ja sitten on nämä muut tiedot tässä hakemuksella näin. Ja hakemuksiahan voi sitten selailla täältä aina menee seuraavaan hakemukseen ja edelliseen hakemukseen. Sitten on nämä liitepyynnöt. Eli tässä nyt ei ole mitään näkyvillä liitepyyntöä, mutta tähän tulee ne harkintaan perustuvan valinnan liitteet ja sitten vaativan erityisen tuen liitteet. Myöhemmin tänne päivittyy arvosanat ja sitten myös, no nyt kun tämä on 23 haku, niin tänne on päivittynyt sitten myöskin valintatiedot. Eli ne on täältä. Ja tuosta pääsee sitten tuonne suoritusrekisteriin suoraan. Mites onko tullut mitään Täällä kysymyksiä? on pari kysymystä. Eli
haluaako kysyä, itse kysyä vai luenko mä nämä? Tässä on kysymys oppilaasta, jolta ollaan purkamassa yksilöllistetty matematiikka. Hänellä on myös äidinkieli yksilöllistetty tällä hetkellä ja se tulee jäämään voimaan. Mutta tarkoitus siis on, että hän ei hae yhteishaussa ainoastaan harkinnanvaraisesti, vaan myös pistevalinnalla. Pitääkö matikan purku olla koskessa ennen kuin oppilas tekee haun? Vai riittääkö, jos se on koskessa ennen kuin hakuaika loppuu? Niin siis kosken päivittäminen on jatkuvaa. Sille ei ole mitään aikataulua, että mihin mennessä pitää, vaan aina kun jokin muutos tulee, niin se pitää viipymättä viedä koskeen. Ihan samoin tässä yksilöllistämisen purussa, niin heti kun se on olemassa se päätös, että on purettu matematiikan yksilöllistäminen, niin se pitää sinne koskeen viedä. Ja se vaan, että täytyy huomioida, että jos hakija nyt hakee ja siellä koskessa on se tieto, että hänellä on matematiikka ja äidinkieli yksilöllistetty, niin silloinhan hänelle joka tapauksessa tulee se kysymys siellä, kun hän valitsee, jos nyt ei muita ole kuin matematiikka ja äidinkieli, niin hän valitsee sen osittain yksilöllistetty oppimäärä. Ja hänelle tulee sitten lisäkysymys, että onko matematiikka ja äidinkieli yksilöllistetty. Ja jos hakija vastaa siihen sitten sen, että kyllä, koska ne siinä hetkessä on yksilöllistetty. Ja sitten vielä lisäksi tulee tämä vahvistettuna tietona, koska koskessa on tieto, että on yksilöllistetty, niin silloin hakija menee automaattisesti harkintaan perustuvaan valintaan. Mutta jos kävisi niin, että hakija itse ilmoittaisi siinä, että hän ajattelee, että kun sitä matematiikan purkua nyt tehdään, niin laitetaan tähän, että ei ole matematiikka ja äidinkieli yksilöllistetty. Mutta koskessa edelleen on se tieto, niin silloin se menee taas siihen, että hakija menee harkintaan perustuvaan valintaan. Sitten jos koskeen on laitettu tieto siitä, että matematiikka ei ole yksilöllistetty, niin heti siinä vaiheessa myös hakemukselle muuttuu se tieto, eli tulee se vahvistettu tieto, että ei ole matematiikka ja äidinkieli yksilöllistetty, ja hakija saa myöskin sitten sen viestin, että et ole mukana harkintaan perustuvassa valinnassa. Eli kaikki tapahtuu ihan sen perusteella, että missä vaiheessa nämä tiedot on niin kuin, että se on tehty se purku ja siitä päätös on ja se viedään sitten se tieto myös sinne koskeen. Niin aina tietysti mahdollisimman aikaisessa vaiheessa, jos se tieto on olemassa, niin että käydään heti se tekemässä se päivitys sinne koskeen. Sitten oli vielä toinen kysymys. Jos oppilas hakee ilman henkilötunnusta, tehdään hetuttoman hakijan yksilöinti OPH:ssa, jotta oppilaalle saadaan lähtökoulu. Vaatiiko tuo yksilöinti jotain pyyntöä oppilaan koululta? Ei vaadi. Mehän tehdään näitä yksilöintejä tässä rinnalla koko ajan. Eli ei kannata huolestua, vaikka ei näy hakemusta vielä, jos te tiedätte, että kyse on tämmöisestä hakijasta, joka on hakenut syntymäajalla. Me tehdään, näitä oli viime vuonna sellainen 1000 kappaletta suurin piirtein, että se ottaa oman aikansa, että ne kaikki yksilöinnit on tehty, mutta ei erillistä pyyntöä tarvitse meille laittaa, että me kyllä tehdään näitä yksilöintejä koko ajan. Joo. Ja sitten lisäkysymys. Hetuttomalla hakijalla ei kysytä huoltajatietoa, voiko opone lisätä myöhemmin hakemukselle? Siis huoltajatiedothan kysytään kaikilta, jotka ovat alle 18-vuotiaita, eli siis alaikäisiltä. Ja jos syntymäajan perusteella voi laskea, että on alaikäinen, niin silloin automaattisesti tulee huoltajatiedot sinne. Eli hakija voi ne sinne siinä hakuvaiheessa laittaa, mutta tuossa kun äsken näytin tätä hakemuksen muokkausta, niin sinne pystyi huoltajan yhteystietoja muokkaamaan. Ei muita tällä hetkellä. Siis niin kuin lisätä kokonaan huoltajan tiedot sinne. Siis Opo. Mä vaan, että ei muita kysymyksiä tällä hetkellä. Anteeksi, mä ajattelin, että se liittyy tähän kysymykseen. Joo, okei. Hei, näitä rajauksia. Mehän ei vissiin nyt, vai katsottiinko me nämä hakemusten rajaukset? Ei taidettu.
Täällä on siis nyt lähtökouluoletus Haagan peruskoulu, ja täältä voi valita sitten tietyn luokan oppilaita, jos haluaa heidän hakemuksiaan vaan katsella. Mä en nyt laita, kun täällä ei oikein toimi tämä muutenkaan tämä lähtökoulu. No, mutta sitten täältä voidaan myöskin hakea nämä muokatut tai muokkaamattomat. Tässä on nyt oletuksena molemmat, niin tulee kaikki, mutta jos haluaa vaan nämä muokatut hakemukset, niin sitten tuosta ruksi pois. Jos halutaan vain harkinnanvaraiset, niin sitten tuohon ruksi. Ja mä laitan nyt vaikka tähän vaan harkinnanvaraiset. Ja sitten tämä kysymyksellä ja mitähän tämä kysyisi vaikka, että onko sinulla, tämä on nyt sorakysymys, onko sinulla terveydellisiä seikkoja, jotka voivat olla opiskelijaksi ottamisen esteenä. Ja täältä sitten, jos haluaa hakea ne, joilla on, niin sitten kyllä. Ja aina täytyy muistaa tätä ota käyttöön painiketta myöskin painaa. Tuolla ei nyt tainnut sellaisia olla lainkaan, niin mä en nyt tee tätä ollenkaan. Ja katsotaan, oliko sitten miten nämä harkinnanvaraiset sitten tulee tähän näkyviin. Niin siellä oli 3 harkinnanvarasta, niin tässä on sitten heidän hakemuksensa. Eli näin nämä rajaukset sitten toimii. Ja sitten ne saa pois sieltä kyllä sitten, kun käy nyt ottaa ruksin pois ja sitten taas ota käyttöön. Siinä oli myös se poista rajaukset. Näin. Mitäs muuta te haluaisitte nähdä? Nyt täällä on pari kysymystä taas. Mm-hmm. Eli onko oppilaan sähköpostiin tuleva lomakkeen muutoslinkki voimassa koko hakuajan? Se on 14 vuorokautta. Siitä olikin just viime opintopolkuinfossa ennakkokysymys tullut. Siis se on 14 vuorokautta aina voimassa. Ja sitten jos se on vanhentunut, hakijahan saa siitä sen ilmoituksen, että tämä linkki on vanhentunut. Ja sitten siinä on painike, että tilaa uusi linkki tästä. Ja sitä painamalla saa sähköpostiin sitten uuden tuoreen linkin. Sitten toinen kysymys. Ymmärsinkö oikein, että ukrainalaiset, jotka hakevat ulkomaisella todistuksella ja eivät ole saamassa päättötodistusta, vaikka ovat VSOP-päätöksellä kirjoilla 9-luokalla, olisi mielellään, olisikohan toi uusi lause, 9-luokka olisi mielellään siirrettävä vaikka 8-luokan kirjoihin. Muutoin tiedot siirtyvät automaattisesti Sureen ja Koskeen. Mä en nyt ihan mä joutun katsomaan tähän näin. Mä unohdin jo alkupään tuosta. Ymmärsin oikein, että se oli vähän vaikea. Ukrainalaiset, jotka hakevat ulkomailla todistuksella, eivät ole saamassa, vaikka olisi mielellään siirrettävä vaikka 8-luokan muutoin. Ei tietenkään pidä, Koskessa pitää olla ihan se ajantasainen tieto, mutta siinä vaan käy sitten niin, että jos tämmöinen ulkomaisella todistuksella hakeva, joka haluaisi siis hakea nyt vaikka tässä tällä ukrainalaisella todistuksella, jos heillä on opiskeluoikeus 9-luokalle siellä Koskessa, niin heitä käsitellään päättöluokkalaisina. Silloin he menevät siihen harkintaan perustuvaan valintaan. Eli tämähän on tehty, täällä on tietysti, kun me tarvitaan valintoja varten tiettyjä asioita, tiettyjä tietoja tuolta Koskesta, niin se määrittely menee niin, että päättöluokkalaiset tunnistaa siitä, että heillä on opiskeluoikeus, perusopetuksen opiskeluoikeus ja 9. luokan välilehti. Niin silloin se tarkoittaa, se on meille tieto siitä, että tämä on 9-luokkalainen ja tulee saamaan keväällä päättötodistuksen. Se, että saako vai ei, sehän on kaikilla 9-luokkalaisilla aina auki, että tuleeko se vai ei siihen 3.6. mennessä. Niin sitten vaan käy niin, että jos ei 3.6. mennessä päättötodistusta ole tullut, eli ei ole vahvistettu sitä, niin siellä Koskessa, niin silloin putoaa siitä pistevalinnasta, mutta koska se on myöhäinen niin kuin tieto sitten harkinnanvaraisen valinnan näille päätöksille, että ne on pitänyt tehdä jo toukokuun 24. päivä mennessä, niin ei ole käytännössä sitten missään, niin kuin ei pistevalinnassa eikä harkinnanvaraisessa valinnassa mukana.
Miten ulkomaalainen, jolla on Egyptissä suoritettu päättötodistus ja on tällä hetkellä valo-opetuksessa, voiko hän hakea harkinnanvaraisesti? Siis onko tämä valo-opetus nyt niin kuin perusopetukseen valmistavaa opetusta? Jos on, niin silloin hän on harkinnanvaraisessa valinnassa mukana, koska meille ei siirry, oletettavasti tämä oli tätä valmistavaa opetusta, niin meille ei siirry valmistavan opetuksen tiedot suoritusrekisteriin, koska sitten tietoa ei tarvita yhteishaussa. Eli se pysyy sitten ulkomailla suoritettu koulutus, se pohjakoulutus, ja on sitten hakijan mukana harkinnanvaraisessa valinnassa. Jokaisen hakukohteen perässä näkyy joko punainen tai vihreä ympyrä, jonka sisässä oli numero 1. Tarkoittaako tämä, että jos ympyrä on vihreitä? Ei, vaan se on liitepyyntö on punainen, ja sitten jos se vastaanottava oppilaitos on käsitellyt sitä liitettä, niin se on sitten menee vihreäksi, jos se kuitataan, että käsitelty. Että nämä on juuri niitä, mistä mä suosittelisin, että ei kauhean, ei oikeastaan näihin liitepyyntöjen punaisiin ja vihreisiin palleroihin kauheasti kiinnitettäisiin huomiota, koska koulutuksen järjestäjät eivät kaikki niitä käytä ollenkaan, niitä käsittelymerkintöjä siinä liitteiden osalta. Toiset käyttää, toiset ei, niin ei voi koskaan, siis se voi antaa jotain ristiriitaista tietoa opolle, että opo luulee, että nyt ei ole tämän oppilaan liitteitä käsitelty lainkaan, kun tämä pallero on täällä punaisena. Mutta se ei tarkoita sitä, ettei liitteitä olisi käsitelty. Oppilaitos ei vain tee mitään käsittelymerkintöjä. Mikäli harkinnanvarainen haku tehdään harkinnanvaraisesti sosiaalisiin syihin vedoten, miten toimitaan tai todennetaan. No, näistä kannattaa aina olla yhteydessä oppilaitokseen, että mitä liitteitä halutaan. Eli kun oppilaitokset tekee sen päätöksen ja käsittelee nämä asiat, niin sieltä oppilaitoksesta saa myös sen tiedon siitä, että mitä liitteitä he edellyttää sitten tähän päätöksen tueksi. Eikö ollut niin, että hakija nykyisin pystyy itse muokkaamaan omia ja huoltajiensa yhteystietoa? Joo, kyllä. Onko ADHD-este opiskella nuoriso-ohjaajaksi perustutkintona? Mä en muista ulkoa nyt näitä terveydellisten vaatimusten, että nehän löytyy sieltä, jos haluaisitko Regina laittaa linkin suoraan sinne terveydellisiin, missä on lueteltu kaikki nämä. Ja sehän ei tarkoita sitä, että vaikka hakija itse lomakkeelle laittaa, kun kysytään, että onko terveydellisiä seikkoja, jotka saattaa olla esteenä, niin sehän ei, että jos siellä laittaa kyllä, niin ei se tarkoita sitä, että tämä olisi mukana valinnoissa tämä hakija. Eli se vaan sitten, että koulutuksen järjestäjä voi pyytää lisäselvitystä, tutkia sitä asiaa. Koulutuksen järjestäjähän voi missä vaiheessa tahansa näissä soratutkinnoissa niin pyytää hakijalta lisätietoa terveydellisistä seikoista. Ja vaikka hän olisi vastannut ei, niin voi pyytää lisäselvitystä. Ja vasta sitten, kun opiskelijavalinnan tulokset on tulleet, niin sitten jos tällainen henkilö, jonka osalta koulutuksen järjestäjä on katsonut, että nämä terveydelliset tekijät on sellaisia, että tämä ei tule selviytymään koulutuksesta eikä myöhemmin sitten tästä, mihin hän opiskelee tästä ammatista, niin se voidaan opiskelijavalintapäätös peruuttaa, tai se opiskelijavalinta. Mutta se tapahtuu vasta sitten valintojen jälkeen, että näihin sitten näitä voi sitten siinä vaiheessa vasta peruuttaa, mutta ihan ovat täällä prosessissa mukana sinne ihan loppuun asti nämä, vaikka vastaa kyllä. Palaan tuohon syntymäajalla hakevan oppilaan hakulomakkeen huoltajatietoihin. Testasin demolomakkeella ja siinä ei tule huoltajatiedot näkyviin pelkän syntymäajan perusteella. Onko se syntymäaika niin, että hän on alle 18-vuotias? Niin mä en nyt, jos Markus vaikka ehtii sieltä lomakkeelta käydä testaamassa sen, niin... Joo, mä kävin sen äsken katsomassa. Munkin itse asiassa tämä chatti päivittyy vähän viiveellä, niin mä itse asiassa laitoin sinne jo. Laitoin kuvan kerran tuonne,
siinä on se, että se syntymäaika pitää olla alaikäisen ja Joo. sitten kun siinä on se päättely, mistä just Satu on puhunut, niin se päättely aktivoituu sitten, kun siirtyy toiseen kenttään. Eli siinä kohtaa, kun mä laitan sen syntymäajan, jos mä sitten menen alaspäin sitä lomaketta, niin se ei tule heti sinne näkyville, mutta heti kun mä menen toiseen kenttään, niin silloin me tehdään se päättely sieltä, että onko se alaikäinen, näytetään tämä tietty osio, muuten se on piilossa. Eli se pitää muistaa. Joo, hyvä. Sitten kysytään vielä näistä ukrainalaisista, miten pitäisi toimia, että kun he eivät saa sitä perusopetuksen päättötodistusta, mutta ovat siellä ysiluokalla, niin tämä on haastavaa, koska tästä on ollut Koski-tiimin kanssa meillä paljon keskustelua siitä, että eikö Koskeen voisi jotain tietoa laittaa, että ei saa päättötodistusta, mutta tämmöistä tietoa on toistaiseksi ilmeisesti lainsäädäntö ei salli. Kyllä tämä jatkuva haku ainakin sitten kannattaa huomioida, että tekee jatkuvan hakemuksen myös, koska kun se on sinänsä, että kun ollaan ysille, niin siellä on oletuksena, että suoritetaan sitä perusopetuksen oppimäärää ja saadaan päättötodistus. Nyt edelleenkin, kun täällä kysytään tästä valo-opinnosta, että mä niin kuin oletan, että tämä on perusopetukseen valmistavaa opetusta, mutta jos joku voisi heti vaikka tämä kysyjä Eveliina vaikka sanoa, että tarkoitatko valmistavaa opetusta? Joo, kyllä tarkoitan. Joo, tästä käytetään niin erilaisia lyhenteitä, niin sen takia joo, siis tosissaan tämä ei merkitse, tällä ei ole merkitystä tämän yhteisön kannalta sillä valmistavan opetuksen suorituksella, koska ei sitä käytetä yhteishausta missään pohjakoulutuksena. Ja hakee sillä ukrainalaisella todistuksella ja sitten on mukana harkintaan perustuvassa valinnassa. Ei tule mitään Koskesta päälle tietoja, että olisi perusopetuksessa tai perusopetukseen valmistavassa. Eli harkintaan perustuva valinta, mutta toki on mahdollista hakea myöskin jatkuvassa haussa. Ja sitten kun näitä ulkomaisia todistuksia tulee aika myöhäisessä vaiheessa, että meillä jo on niin kuin, kun meillä on se 3.6. on se takaraja, mihin mennessä pitää saada se todistus, niin ne usein menee pidemmälle kesäkuuhun, niin joka tapauksessa kannattaa aina olla yhteydessä niihin oppilaitoksiin, joihin hakee ja kysyy, että mites kun ei sitä todistusta ole nyt millään lailla liittää tähän, että joku aikaisempi todistus sitten sieltä ulkomailta tai mikä siihen tulisi liittää sitten siihen tai lähettää sinne oppilaitoksen tai liittää hakemukselle, niin ne kannattaa aina kysyä oppilaitoksesta. Jos ukrainalainen ei saa päättötodistusta, vaan hakee ilman todistusta, pitääkö opiskeluoikeus Koskesta poistaa? Jo, niin kuin sanoin, niin tähän Koskeen mä en niin kuin anna mitään ohjeistusta tässä, koska Koskesta totta kai täytyy olla ne tietyt tiedot, ajantasaiset tiedot. Eli näistä kannattaa Koski-tiimistä kysyä, eli sieltä koski@opintopolku.fi-osoitteesta, että mitä pitää. Mä vaan kerron sen, että mitä tapahtuu yhteishaussa, jos Koskessa on näin. Joo, eli nyt tulee paljon kysymyksiä liittyen juuri näihin ulkomaisiin todistuksiin, ja kun on siellä ysillä, niin tosiaan se tulee käymään sitten niin, että se yliajaa se Kosken tieto, ja toki kannattaa sitten sitä jatkuvaa hakua siinä rinnalla myöskin hyödyntää. Valmistavalta haetaan myös yhteishausta joskus, oponoisi kuitenkin myös heidän hakuja. Tähän tehtiin jo viime keväänä semmoinen muutos, että jos on valmistavassa opetuksessa tai jotkut saattaa olla 7-luokalla tai 8-luokallakin ja hakevat kuitenkin yhteishaussa jo, niin heille tulee lähtökouluhakemukselle. Heidän tietonsa ei siirry suoritusrekisteriin, mutta heti kun heiltä tulee hakemuspalveluun, niin suoritusrekisteriin tulee luokkatieto ja siitä saadaan hakemukselle lähtökoulu. Eli tämä oli jo viime vuonna
viime keväänä toteutettu tällainen muutos. Mutta tosiaan te ette löydä suoritusrekisteristä heidän tietojaan, koska me taas tehdään niillä heidän suoritustiedoilla mitään, koska niitä ei tässä yhteishaussa huomioida. Jos meillä olevalla 9-luokkalaisella on vain syntymäaika ja ei ole loppuosa, eli vaillinainen syntymäaika, teettekö? Ja me tehdään aina nämä kaikki yksilöinnit näille hetuttomille. Koska meidän pitää myöskin aina sitten tuo suoritusrekisteri laittaa heidän osaltaan, että sieltä poistetaan myös se hetuton. Hetkinen, onko tämä? Joo, niin kun me yksilöidään, se on vähän eri tässä yhteishaussa näiden lähtökoulujen takia tämä yksilöintys tehdään meillä. Jos valvonnan oppilas hakee harkinnallisesti ulkomaan. Niin, tässä on juuri se, että pitää oppilaitoksesta kysyä, että milloin se pitää siellä viimeistä. Että kannattaa huomioida se, että nämä harkintaan perustuvan valinnan päätökset pitää tehdä 24.5. mennessä. Ei varmaan ole olemassa vielä sitten päättötodistusta ulkomailtakaan, mutta että varmaan jotain todistuksia on ja kuitenkin koulutuksen järjestäjän tulee arvioida nämä hakijan edellytykset suoriutua opinnoista, niin sen takia on hyvä oppilaitoksesta hän kysyy, että mitä te haluatte tähän näin liitteinä. Eli valvossa oleva voi hakea yhteishaussa tuvaan. Ja hänen hakuaan voi seurata vaikka näyssuorassa. Joo, juuri näin. Eli tulee lähtökouluhakemukselle ja näin ollen sitten siellä lähettävä pää näkee tämän hakemuksen. Oliko muuta? Eipä ole enempää. Tässä on 10 minuuttia vielä aikaa, niin onko teillä muita kysymyksiä? Nyt kannattaa näistä. Me ollaan tehty tänä vuonnakin tuonne opintopolkuinfoihin niin paljon näistä hetuttomista dioja, niin kannattaa niitä meidän esityksiä kanssa lukea, käydä läpi, koska sieltä löytyy esimerkiksi näihinkin kysymyksiin niin vastaukset niistä infomateriaaleista. Mutta tosiaan niin tilanne on se, että nämä menee nämä ulkomailla perusopetuksen suorittaneet, niin eivät mene harkinnanvaraisiksi, jos löytyy Koskesta opiskeluoikeus ja 9. luokan välilehti. Kysymyksiä ei nyt näyttäisi tulevan. On yksi. Miten opiskelijan hakemus tulostetaan? Joo. Voidaan se vielä tässä katsoa. Sehän on ihan sen selaimen tulostus toiminnolla. Eli minulla on tässä nyt tämä hakemus. Niin muokkaa. Eli mennään sen esikatseluun. Siis tarkoitetaanko nyt niin kuin virkailija, miten tulostaa? Oliko se kysymys niin? No, oli kuinka vaan täältä kun ottaa tämän esikatselun tilan ja sitten ihan vaikka tuolla Ctrl P, niin sitten saa tämän tulostettua. Näin, eli tämä esikatselutila. Nämä hakemuksethan on täällä hakemuspalvelussa. Meillähän on se 5 vuoden arkistointivelvollisuus. Joo, ja tuossa Leena laittoi, että kiitos tarkennuksista ja muutoksista koskien näitä ulkomaista. Tässähän ei ole mitään muutosta tapahtunut siihen käsittelyyn, että heille tulee aina tämä Koskessa oleva pohjakoulutus päälle. Mutta että nyt
näitä on ollut tässä viime aikoina aika paljon näitä ulkomaisia hakijoita, niin tämä on ehkä noussut nyt vaan enemmän esiin. Ja hyvä Regina laittokin tuohon. Tuossa Markuksen jakamassa kuvassa kysytään passi ja muuta tietoa, missä tapauksessa kysytään. No siis nehän ei ole pakollisia ne tiedot siinä, että ne voi jättää tyhjiksi. Että ei näillä ole niin kuin tämän yhteishaun, mutta ehkä se on yksilöinnin kannalta niin on ihan hyvä, että siellä kun me näitä yksilöidään näitä hetuttomia, niin kun siellä on aika paljon sitten saman nimisiä, niin siinä kohdassa se voisi olla. Joo, ei mä tähän niin kuin teidän tulostetuille hakemuksille, vaan sanon, että täällä opintopolussa säilytetään hakemuksia 5 vuotta. Teillä varmaan on jokin oma tämmöinen arkistointisuunnitelma, jossa on tämä, että kuinka kauan, jos te tulostatte hakemuksia, niin kuinka kauan teidän pitää niitä säilyttää. Mutta siis hakemuksethan on täällä meidän hakemuspalvelussa. Kyllä, 5 vuotta. Eli pääsette, vaikka teille ei sitä tulostetta ole, niin kyllä pääsette myöhemminkin niitä hakemuksia katsomaan. Siellä on käsi pystyssä, hetki vaan katson, kenellä on siellä. Heinillä. Joo, kuuluuko ääni? Kuuluu. Sitä varmistelen vielä, kun mä jostain luin, että liittyen siis tähän oppilaan muutoslinkkiin, joka on nyt 2 viikkoa voimassa, että niin kuin OPO voisi vielä jostain virkailijapalvelusta niin kuin uudistaa tämän linkin, vai onko niin, että oppilas itse hakee sen uuden linkin sen viestin kautta, mikä tulee, että linkki vanhenee? Eli onko niin, että OPOn ei tarvitse tehdä mitään sen linkin uudistamisen kanssa? Siis OPOhan voi lähettää, kun täällä hakemuksella on se lähetä vahvistus sähköpostihakijalle. Joo. Niin sitä kauttahan OPO voi lähettää. Mutta jos hakija yrittää mennä vanhentuneella linkillä tekemään muutoksia, niin hänelle tulee sitten se ilmoitus, että sen voimassaolo on päättynyt, että tilaa tästä uusi linkki. Joo, mä mietin vaan just, että kumpi nyt olisi sille järkevämpää nuorelle, että hän niin kuin itse toimisi sen kautta vai että sitten OPO vielä tarjoutuu siihen. Todennäköisestihän se on sitten, että OPO niitä uudistelee sieltä sitten. Niin, mutta tietysti jos nyt se hetki on käsillä, että haluaa mennä muokkaamaan vaikka hakutoiveita ja on mennyt linkin kautta ja tulee ilmoitus, että se ei ole voimassa, niin on varmaan yksinkertaisinta, että hän itse sen tilaa siitä sen linkin ja pääsee saman tien tekemään sitten niitä muutoksia, kun että on OPOn yhteydessä ja pyytää OPOa lähettämään. Kuinka nopeasti se uudistuu sitten sen jälkeen, kun nuori painaa siitä sähköpostista sen linkin kautta? Ei kai siihen nyt kovin kauan mene, kun se lähtee sinne sähköpostiin se uusi linkki. En ole koskaan, Markus, onko sinulla tietoa, että meneekö siinä minuuttia? Niin, okei. Ei, se on ihan välitön siinä. Kunhan ei ole mitään suurempaa ruuhkaa, niin se lähettää sen uuden sähköpostihakijalle. No sitten se voi olla selkein myös näille nuorille niin kuin painottaa just sitä, että he sitä kautta se uudistaa, koska muuten se on hidas reitti, jos OPO yrittää tavoittaa ja näin. Niin, joo. Mut kiitos tiedosta. No, nyt ei. Chattiin ei ole tullut kysymyksiä lisää. Minulla on valmistavaan luokkaan tulossa 2 viikon päästä oppilas, joka on jo ehtinyt hakea jatkuvassa haussa lukion IB-linjalle. Miten se näkyy näissä haussa, kun hän siirtyy? Miten se näkyy näissä haussa, kun hän siirtyy meidän rekisteriin? Mä en, anteeksi, nyt ihan ymmärrä kysymystä, että miten se näkyy näissä haussa. Voitko Mä voin kysyä näin ääneen, eli mulla Valo-opettaja kertoo, että meillä on hiihtolomien jälkeen tulossa oppilas, joka on hakenut IB-linjalle lukioon ja hänelle on annettu jo pääsykoepäivät ja muut ja sitten kesäkuussa ilmoitetaan, että pääsetkö sisään, mutta hän ei ole tällä hetkellä meidän koulun listoilla, mutta tulee sitten tietysti meidän koulun listoille. Tämän hiihtoloman jälkeen, niin onko se sillä lailla, että hän on hakenut jatkuvassa haussa ja sinänsä mun ei tarvitse siihen reagoida, vaikka hän tänne meidän koulun listoille nyt tuleekin? No joo, nyt Markus, sä kun olet jatkuvan haun
prosessi vastaava, niin miten tämä näkyy sitten, tuleeko näille jatkuvan haun, niin, se oli niin, että hän on jo hakenutkin. Joo, hän on Joo. jo hakenut. Siis olen käsittänyt näin, että hän on hakenut ja hän on saanut jo pääsykoepäivän sitten tätä kautta. Joo. Sinne. Joo. Noille jatkuvan haun hakemuksillehan tulee myöskin lähtökoulu, mutta Siis hänellä ei ole suomalaista lähtökoulua tällä hetkellä siinä jatkuvassa haussa, koska hän on nyt vasta tulossa sit suomalaisen joo, mutta kun hän tulee niin sitä Markuksen tarkistan, että jos hän nyt on sitten esimerkiksi tämän koulun oppilaana valoluokalla, niin tuleeko näin jälkikäteen siihen, koska tuleeko jostain? Mä en tiedä, miten teillä on jatkuvan haun osalta. Toi pitää vielä tarkistaa. Toi on nyt tämmöinen, toi pitää vielä tarkistaa. Joo. Ootko vaikka yhteydessä sitten, vai vastaatko tänne chattiin myöhemmin tuohon kysymykseen, niin kun olet tarkistanut? Joo. Joo, hyvä. Joo. Siihen ei valitettavasti nyt löytynyt vastausta ihan heti. Mä voin itse asiassa kirjoittaa tuonne mun sähköpostiosoitteeni, jossa on suoraan sillä lailla, koska sähköpostiin tästä sitten vastausta. Joo. Hyvä, tehdään näin. Nyt kello näyttää, että meillä on minuutti aikaa. Sieltä tuli toinen vielä tähän jatkuvan hakuun liittyvä kysymys, eli siis myös jatkuvan haun hakemuksille tulee lähtökoulu, jos tiedot on suoritusrekisterissä. Ja nyt varmaan tunti tulee täyteen, niin voidaan tässä lopetella. Viestejä ei varmasti ollut nyt ehkä tulossa enempää, mutta tosi kiva, kun olitte paikalla ja saatiin tässä näitä hakemusten käsittelyn asioita selvitettyä ja vähän tätä ulkomaisella todistuksella hakevienkin asioita, niin kiitos kaikille osallistumisesta ja oikein hyvää viikonloppua ja palaillaan taas. Kiitos paljon.